Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa tätä varapuheenjohtaja, kolmatta varapuheenjohtaja Malmia kuuntelin tässä, kun häntä haastateltiin, ihan koko homma vielä kerinyt kuullakaan loppuun. Mutta olihan siinä aika mielenkiintoista, kun se toimittaja kysyi, niin hän sanoi, että se yhdenvertaisuuspaperi, totta kai, että se on, ja tasa-arvo, se on erittäin hyvin laadittu, koska siinä on, se perustuu ison joukon asiantuntijoiden kuulemiseen ja sen pohjalta se on huolellisesti laadittu ja siinä on jopa 23 toimenpideehdotusta ja paljon aivan toisella tasolla kuin koskaan aikaisemmin tämmöisiä papereita on laadittu. Mutta kun sitä vähän niin kuin kuunteli, niin siitä tuli semmoinen käsitys, että hyvä paperi, mutta laatija on väärä. Eli kun se on tämän hallituksen laatima, niin sitä paperia ei voi sitten, tai että hallitusta ei voi kannattaa, eikä se, ei hän pystynyt niin kuin mitään järkevää sanomaan. Ja kun toimittaja kysyi, että mitä perussuomalaisten sitä pitäisi tehdä, jotta saisivat SDP:n hyväksynnän. Siis poliittinen puolue, joka justiinsa on valinnut puoluesihteerikseen ihmisen, joka on rääkänyt, kiduttanut eläintä ja tehnyt munkinlaista, ajanut jo ihan aikuisena sitten kovassa humalassa isoa porukkaa, vaarantanut heidän henkensä ja ollut täysin vastuuton. Mutta joka tapauksessa tämä eläinrääkkäys on jotain aivan käsittämätöntä. Ja sitten puolueen puheenjohtajaksi henkilö, joka siis kyllä ihan jäsenäänestyksellä varmasti valittiin pätevästi, mutta sen jälkeen hän jyräsi tämän nimenomaan tämän eläinrääkkäyksestä syyllistyneen henkilön niin puoluesihteeriksi. Ja kun tämä eläinrääkkäys vielä tapahtui ja tämä henkilö oli syyllistynyt äärettömän julmaan rasismiin romania kohtaan, romaninaista kohtaan, joka oli ollut Ruotsissa ja häntä oli vielä pilkattu hurriksi. Eli siinä oli rasismia romania kohtaan, ruotsalaisia kohtaan, että outoa, ettei RKP muuten lähde ollenkaan tämmöisestä hurriksi leimaamisesta. Ja sitten vielä tuhottiin tämän naisen koti ja tilanne oli se, että tämä onneksi tämä nainen oli perunut sähköt, jotenka siinä olisi voinut käydä vielä paljon pahemmin koko hommassa. Ja tätä vainoamista tämän naisen ja näiden kissojen on siellä tapahtunut siis pidemmän aikaan ja on hyvinkin oletettavaa, että tämä Mikkel Näkkäläjärvi on ollut näissä kissajutuissa ja eläinjutuissa paljon enemmänkin. Tämä oli vaan ainut, mistä he saivat kiinni ja saivat tuomio. Mutta siis tällainen porukka, jossa siis on selvästi ollut rasistista toimintaa menneisyydessä. Ja mikään ei niin kuin viittaa siihen, että siis yleensä tällainen esimerkiksi sadismi ja eläimen kiduttaja, niin kyllä se yleensä on henkilö, on ollut hyvin vahva viite siitä, että henkilö on psykopaatti. Ja nyt sitten tämmöiseltä pohjalla, tämmöisen puolueen edustaja sitten asettaa sen, että perussuomalaisilla ei, niin kuin, ei ole mitään, ei ole niin kuin mitään rajaa, mitä he saisivat hyväksynnän, että he ovat tarpeeksi rasismin vastaisia, niin kyllähän tämä aikamoista tekopyhyyttä on. Ja sitten oli mielenkiintoista, tämä Malm toisti nyt tämän woke-kulttuurin. Ne on ajamassa tätä woke-kulttuuria nyt eduskuntaa. Jaha, nyt mä vasta tajusin tämän kuuden sanan parlamentin, tavallaan tämmöisen 600 edustajan valinnan. Sehän on tavallaan osa tätä woke-kulttuuria, jos ne valitaan sopivasti, niin nehän painostaa näitä kansanedustajia, antaa väärän kuvan, välttämättä ei oikeita kuvaa Suomen kansasta, kun se riippuu, miten ne nyt siellä Tampereen yliopisto, Åbo Akademi ja Strandvallin yliopistot ja muut, miten tämä homma eduskunnan kanssa sitten hoidetaan. Mutta joka tapauksessa, niin tämä sana, kun hän sanoi, että pitää olla turvallinen tila. Ajatelkaa. Siis se on tätä woke-hommaa. Eli ei saa olla eri mieltä.
ei sitä ainakaan saa esittää mitenkään ponnekkaasti, koska heti, näinhän se on, Amerikan yliopistot on täynnä tätä, että siinä jos professori tulee ja esittää vaikkapa, että on miehiä ja naisia olemassa maailmassa, niin heti alkaa, että siis tämä professori saa potkut, hänet äänestetään sieltä pois, koska te yliopiston tila ei ollut turvallinen, koska siellä esitettiin asioita, joita nämä radikaalit ei hyväksy. Eli nyt siis eduskuntaankin tämä maailma oli jo sen näköinenkin, että hän on tästä woke-kulttuurin edustaja, jos katsoitte sen ulkoista olemusta ja puhetapa, niin sitä nyt siis ollaan tuonne eduskuntaankin, tätä woke-kulttuuria. Eli se pitää tehdä turvalliseksi, se tila, eli toisin sanoen eri mieltä olevat, käytännössä siis perussuomalaiset, ehkä kokoomuslaiset, kristilliset, kuka tahansa eri mieltä oleva, niin ne ei saa esittää niitä eri mieltä olevia lausuntoja ja näkemyksiä, koska silloin nämä woke-kulttuurilaiset tuntee olonsa turvattomaksi, ei ole turvallinen tila. Että ja siinä oli sitten SDP:n, siis no nyt alan ymmärtää koko hommaa. Eli nyt SDP on tuomassa tämän woke-kulttuurin kaikkialla, mihin se pystyy tekemään. En tiedä sitten, onko Antti Lindmankin tämän takana. Tämä suuri pettymys Antti Lindmanin toimintaan tähän mennessä kyllä on ollut. Tietysti Sanna Marin sitä woke-kulttuuria on edustanut. Mutta siis tämähän on tulossa aivan hulluksi tämä homma, jos se nyt tämä woke-kulttuuri, se on siellä yliopistoissa, nyt yliopistot sotketaan, Åbo Akademia, Tampereen yliopisto, tähän eduskunnan työskentelyyn, eli tehdään tämmöinen 30 000 otas, kuka sen tekee, sitten 600 otos siitä ja tulee tämmöinen tavallaan tämmöinen parlamentti, kansan parlamentti. Kyllähän tässä nyt on tarkoitus ilmeisesti vaientaa ihan terveen järjen ääni ja keskustelu. Tietysti semmoista, esimerkiksi minä en tykkää myöskään sellaista keskustelusta, joka on huutamista tai kiroilemista tai jotakin sellaista. Mutta täytyyhän siis teräviä kommentteja ihmisten voida sanoa. Ihmisillä täytyy olla oikeus olla eri mieltä tuolla eduskunnassa, kun kansakin on tietyissä asioissa eri mieltä. Se on sitten eri asia, että ne pitää perustella tietysti asiallisesti. Ja esimerkiksi somehan on jo se, että täällähän sensuroidaan ihan kommentteja, ohjelmia, puopalohki esimerkiksi välillä. Ei saa mitään läpi ilman, että se rajoitetaan. Esimerkiksi mainokset otetaan pois häneltä ja kaikki, että siellä on semmoisia, haetaan avainsanoja, vaikka hän siis ei mitään pahaa siellä sanoisikaan. Ja kaikki, jotka siellä somessa jotain tekevät, ovat, joilla on niin kuin sanottavaa, joka on ristiriidassa tämän woke-kulttuurimarksilaisuuden kanssa, niin he kyllä sen huomaavat. Olette huomannut, että mäkin joudun otsikoita kyllä aika erikoisia tekemään, kun ei oikein mikään otsikko mene, etteikö tule rajoituksia. Sitten on kuka ja muita pakko käyttää. Mutta tärkeintä olisi, että me järkevä keskustelu, se mahdollistettaisiin. Että olisi mahdollisuus olla järkevästi eri mieltä. Ja eihän se itse tarkoitus, että ollaan eri mieltä, ei se ole se tarkoitus, vaan se, että me ajateltaisiin omilla aivoilla ja sen pohjalta itsenäisesti muodostaisimme mielipiteemme. Nyt tässä woke-kulttuurissa ja kulttuurimarksilaisuudessa ihmiseltä viedään itsenäinen ajattelu. Ajatelkaa ihan, tämä Malmkin kun siinä puhuu, niin ei hänellä tuntunut olevan mitään itsenäistä ajattelua. Siis eikö se nyt aika hölmöä, kun ei ole vielä käsiteltykään koko tätä hallituksen lausuntoa, esitystä, ja hän jo sitten joutuu myöntämään, että he eivät tule sitä hyväksymään,
Ja kun häneltä kysytään, että millä perusteella, mitä perussuomalaiset voisi tehdä, niin hän ei osaa sanoa mitään muuta kuin, että pitää olla uskottavampi. Mutta millä lailla, niin ei, kun ei siinä ole tarkoituskaan millään lailla hyväksyä. Ja vielä se ongelma siinä, että hän joutui myöntämään, että se paperi on hyvä. Eli paperi on hyvä, mutta sen laatijat on vääriä. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme. Ja tämä woke-kulttuuri on nyt tulossa sieltä yliopistolta kovaa maailmaa vauhtia eduskuntaan kaikkialle. Siis me ollaan nyt siinä kohtalon kysymyksessä, että jos tätä ei pysäytetä ja ihmiset tiedosta, niin se alkaa levitä ihan joka paikkaan. Ja tämä media on menossa siihen mukaan ja on jo, mutta se, että siellä vielä ne pelkää sitä, että kaikki tilaajat katoisi ja ne tietää, että ne tarvitsee myöskin oikeistotilaajia tai tämmöisiä keskustan ajattelevan tilaajia, niin ne yrittää myöskin tuoda erilaisia näkemyksiä pikkusen esille. Mutta se näkee tästä SDPn vasemmistoliitossa on kuulkaa monia salaisuuksia, mulla on sanottu henkilöt, jotka niitä tietää, mutta he sanoo, eivät hekään mullekaan ole kertonut, ja se mitä on kertonut, on joutunut lupaamaan, että en siitä kerro. Mutta siellä on vaikka minkälaista kähmimistä, ja voitte kuvitella, jos sitä sekä sosiaalidemokraatteja, Neuvostoliiton kommunistinen puolue antoi isoja rahoja tukeakseen välillä SDPtä ja vasemmistoliittoa tai kommunistista puoluetta ja taistolaisia, niin ihan väärinkäytöksiin asti sitä tehtiin. Ja koko vihreä liikkeen tarkastelu ei kestä. Siellä on vaikka mitä sellaista, joka toimittajat saisi selville. Jos toimittajat todella lähtisi penkomaan koko tätä SDPn vyyhtiä, vasemmistoliiton vyyhtiä ja vihreiden juttuja, niin kuulkaa, tulisi semmoisia otsikkoja ja paljastuksia, että oksat pois. Eikä se keskustakaan varmaan Saarikon-porukka kovin vähällä pääsisi. Se on vaan se, että nyt keskitytään löytämään niitä ongelmia perussuomalaisista, rajautetusti kokoomuksesta, koska kokoomuksesta ei haluta kuitenkaan, sen halutaan tukea sen liberaali, tätä siipeä, joka on lähellä sitä woke-kulttuuria kanssa, niin sillä tavalla siinä, ja kristilliset yritetään niin kuin painaa siihen, että ne on niitä hulluja uskovaisia tai jotain muuta, ja sen takia kristillisiä nyt ei, ja toisaalta se on tietysti ongelmallinen, että kun Sari Essay on erittäin tyylikkäästi, hienosti käyttäytyvä ihminen, niin aika vaikea hänestäkään mitään kauhukuvia on tehdä. Niin Päivi Räsäselle on annettu sitten tämmöinen paholaisen tai pahan naisen rooli. Mutta tämmöinen maailma meillä on, ja oletteko huomannut, että RKP:stä kyllä jotain, mutta ei varsinaisesti pohdita eikä tutkita sitä RKP:n taustaa, jossa on kuitenkin aluksi pohjalla hyvinkin rasistinen maailmankuva. Ja nimenomaan nämä RKP:n kannattajat ja äänestäjät on minunkin ottanut yhteyttä, ja he on sanoneet, että tämä eliitti, niin ne on ihan rasisteja. He halveksii suomalaisia, tavallista suomalaista kansaa. Mutta he ei tee niin, mutta kun se on perinteinen taas, että he äänestävät RKP:tä. Mutta moni on sanonut, että he kyllä miettii, mutta se on, ihmisen on vaikea sitä poliittista kantaansa ja taustaansa niin kuin vaihtaa. Se ei ole hetkessä tapahtuva. Sen takia tämä oli aika iso juttu, että sekä kokoomus ja ennen kaikkea, että perussuomalaiset saavat niin paljon lisäpaikkoja. Niin se oli jo aikamoinen muutos, että niinkin moni luopui keskustapuolueesta ja monet SDP:stä ja niin edespäin äänestivät sitten myös perussuomalaisia. Mutta nyt meillä on siis se demokratian on puntarissa, eli nyt yritetään keinolla millä tahansa mitätöidä tuon vaalin sellainen tulos, joka johti siihen, että perussuomalaiset pääsi hallitukseen. Ja sitten
se näkyy tässä, että sillä ei ole kysymys siitä, että vaikka perussuomalaisella ja vaikka tällä hallituksella olisi maailman paras ohjelma, niin sitä pitää vastustaa sen takia, että se on tällainen, niin kuin sanotaan, oikeistohallitus. Joka tapauksessa se on sikäli hullua, että perussuomalaisia kaikissa mittareissa ei heitä voi jakaa sinne oikeisto-vasemmisto-akselillekaan. He toimivat eri kysymyksissä eri lailla. Ja perussuomalaiset on Suomen suurin duunaripuolue. Ja näin ollen niin voisi kuvitella, että jos tulevaisuudessa perussuomalaiset pystyy vaikuttamaan, niin Suomen tulevaisuus voisi olla hyvin paljon oikeudenmukaisempi ja parempi, ja tämä woke-kulttuuria voitaisiin vastustaa niin, ettei se mene yhteiskunnassa läpi ja todellakin tulee hyvin epämiellyttäväksi tämä meidän tulevaisuutemme. Haluammeko me, että meidän nuorisomme joutuu tämmöiseen woke- ja muuhun höhötykseen ja kaiken maailman sukupuolijuttuihin, että ei ole edes tiedä, mitä sukupuolta milloinkin on. Siis tämä kaikki vouhotus, jossa nämä perinteiset arvot ja terveet perinteiset roolit yritetään rikkoa, ei se mihinkään hyvää johda. Tämmöisiä asioita teidän kanssa nyt tässä mietitään yhdessä ja ajatelkaa näitäkin asioita. Ja jos haluatte minun kanssa pohtia, niin se on maailman yksinkertaisin asia. Tilaatte vaan kanavan, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei.